Hei, meillä on tullut tämmöistä ihan superihanaa Bakky-merkkiä. Niin näytetään nyt teille, että mitä kaikkea löytyy tältä merkiltä. Tää on ihan superlaadukas ja hyvä. Katsotaan. Jes, kuten äsken mä jo näytin näitä kahta, niin mä näytän ensimmäiseksi nämä meidän puffy-jutut. Eli nämä on siis, tässä on esimerkiksi silmälasien tai aurinkolasien kotelo. Tää toimii tommosella magneetilla. Tää on Gebakuasi, ihan superihanaa. Ja tää oikeesti on superhyvä, koska tää on niin pehmeät, että ei varmasti mene lasit rikki. Sit kun ne ton laitat ja jos vaikka tippuu lattialla. Ja tän hinta on 21,99. Ja tää kuasi on ihan superihana. Sitten on tämmönen vähän pienempi, eli jos löytyy vaikka kuulokkeet, AirPodit ainakin menee tosi hyvin näihin. Niin tää on kans samanlaista materiaalia, vähän erilainen, tämmönen ihana pinkkipunainen. Tän hinta on 19,99. Ihan supersöpö. Sitten tässä on kans tämmönen lenksu, jos haluaa johonkin kiinni. Jes, sit meillä on tullut näitä ihan superihania laukkuja. Tässä on mun yksi lemppari. Eli tää on tämmönen perusmusta. Tän mahtuu hyvin kaikkea, että jos vaikka lähtee johonkin pari päiväreissuun, niin tää on just täydellinen siihen. Sitten hei, tässä ei ole mitään muuta ihmeellistä, kun tossa lukee sit Bakky tässä remmissä. Ja tän hinta on 79,99. Mä näytän vielä niitä muita vähän. Jes, sit hei löytyy tämmönen ihan pikkulaukku. Tommonen olkalaukku, jonka hinta on 59,99. Tässä on edes tämmöset taskut. Sitten taas vähän tämmönen isompi laukku, mutta tässä on sit erilainen tää systeemi, tää kiinnityssysteemi ja vähän muutenkin erilainen. Tässä on kans sama toi remmi, tää on 79,99 kanssa. Ja sitten tämmönen vähän pienempi, missä tommoset taskut edes. Ja ne toimii vetskarilla, niin tää on kans tämmönen kiva olkalaukku. Mut hei, tämmösiä on tullut. Sitten näytetään vielä lisää. Sitten mä näytän hei pari tällaista eväslaukkuu, mitä on tullut. Tässä on kans tossa lukee toi Bakky, eli tämmönen rapukuvio ja pinkki. Ihan superhieno. Ja näissä on aika hyvin tilaa kans, että mahtuu hyvin. Sitten on mansikkakuvio. Ja näitten hinta on 49,99. Ja ihana tällainen kylpypyyhe, missä tuollaista hymynaama-kuvioa. Tää on 59,99. Tää on ihan superpehmeä, tuntunut ainakin tälläin. Jes, sit hei, näitä ihan perus Bakky-kasseja löytyy meillä monessa eri koossa ja kuosissa. Eli tässä on nyt tämmönen isoin. Tää on tämmöstä Gebakuvioa. Sitä löytyy. Superkiva. Ja sitten on ihan mini-Bakky. Eli tää on sit pienin. Tää on 16,99 ja toi isoin on 24,99. Tässä on tämmöstä hymynaamaa. Ja sit löytyy siniraitakuviollista. Tää on taas sit keskikokoinen. Ja keskikokoisen hinta on 19,99. Sitten löytyy tämmöstä vihreät isoa. Ja mansikkakuviollista isoa ja sitten pinkkiraitaa. Tällaista keskikokoista. Jes, siinä oli hei kaikki Bakky-tuotteet tältä erää, mitä meiltä löytyy myymälästä. Veikkaan, että on tulossa kans lisää jossain kohtaa erilaisia. Me ollaan hei täällä Pori-Puuvillas teitä auttelemaan. Toivottavasti löytyy jotain mieluisaa ja täältä voi tulla hakea tai sitten nettikaupasta tilata lempilifestyle.fi. Nähdään!